Mikä muumihahmo olisi? Mikä muumihahmo? Varmaan se nuuskapuikki. Mä haluaisin olla, mutta varmaan haisu, niin mä olisin. Mikä muumihahmo olisi? Muikkunen tietenkin. Mikä muumihahmo olisi? Muumi. No niin, sitten viimeinen Sista, Kalasataman kansallislaulu. Tämä siis, onko täällä paikalla yhtään Kalasataman asukkia, kuka on osallistunut sanojen tekemiseen? Ei, kuka! No, tämä menee videolle ja tämä menee YouTubeen, niin sieltä voi nykyaikaisesti käydä katsomassa sen. Sieltä se lähtee. Tosiaan kiitos kaikille, että Kalasataman Piskehamnen ryhmässä ja Kalasataman taidetalkoot ryhmässä tuli paljon, mitä on Kalasatama ja tätä se nyt on. Pääsee rakkuun alas. Hän voi kuvitella, että meri tuoksuisi, mutta ei haista sitä, ei huomaa sitä. Lapsi tutkii työmiesten töitä, pysähtyy ihmettelemään, äiti koputtaa eteenpäin. Siva on jo lähellä. Kertsi. Paloissa raikas meren kimallus ja puoksuu uuden ajan. Tässä on teille uusi kansallislaulu. Katojen elävöittäjät kiittävät. Katojen elävöittäjät löytyy Facebookista ja YouTubesta.